Olipa kerran pieni valtio, jossa asui tyytyväinen kansa. Kansalaiset nauttivat kovasti maasta, jonka itsenäisyyden he olivat raskain uhrauksin saavuttaneet. Eräänä päivänä maan demokraattisesti valitut johtajat päättivät pettää kansalle antamansa lupaukset. He olivat huomanneet, että asemaansa väärin käyttämällä heistä ja heidän lähipiiristään voisi tulla tavattoman rikkaita. Toiminnallaan he halveksuivat itsenäisyyttä, jonka saavuttamisen muisto eli edelleen kipeänä kansan syvissä riveissä. He halusivat unohtaa isänmaansa kulttuurin, perinteet ja arvot. Lainsäädännön ja verotuksen kautta kansalaisilta riistettiin aina vain lisää. Samaan aikaan päättäjät esittivät koko maailman hädänalaisille avoimen kutsun saapua turvaan. Välittämättä maan kantokyvystä ja turvallisuudesta johtajat ottivat ihmistulvan vastaan. Mukana myös sellaisia, joilla ei ollut koskaan oikeaa tarvetta turvaan. Päättäjiä tämä ei kuitenkaan haitannut. Kaiken tämän keskellä he pitivät huolen omasta imagostaan. Oikeita lauseita toistamalla ja oikeisiin tilaisuuksiin osallistumalla he näyttelivät olevansa puhtaita ja nuhteettomia. Tällä tavoin he saivat piilotettua todelliset kasvonsa isolta osalta kansaa. Päättäjät ottivat julkisen median oman propagandansa äänitorveksi. Ja heitä kritisoivat vaiennettiin rikollisiksi leimaamalla. Maa, jossa naisten ja lasten oli ennen turvallista kulkea, oli historiaa. Johtajien mukaan kansalaisten tuli sopeutua tilanteeseen. Ja tärkeintä oli, ettei pelolle ja vihalle saanut antaa valtaa. Vuodet vierivät ja leipäjonot kasvoivat. Tavalliset työssäkäyvät ihmiset menettivät työpaikkojaan. Ja osa heistä menetti lopulta kaiken, mitä heillä oli ollut. Kansalaisten mitta alkoi vihdoinkin tulla täyteen. Ja heitä alkoi toden teolla ketuttamaan. Heidän ketutuksestaan alkoi muodostua energiaa, joka oli mustaa ja paksua aivan kuin savua. Kun tämä synkkä energia eräänä iltana saavutti riittävän massan, itse äitimaa alkoi voimaan niin pahoin, että se oksensi maan syvyyksistä hirviön, joka oli ketutuksen ruumiillistuma. Hirviön ainoa tehtävä oli saattaa korruptoituneet päättäjät vastuuseen teoista. Vaellettuaan läpi metsien aina pääkaupunkiin saakka, hirviö löysi viimein johtajat. We could be shameless, famous, running cool, with a love that leaves us weightless. Ooh, drop dead gorgeous, wow. You got me feeling starstruck too. Hei pomo, mä pidän pienen tauon. Okei. Missä helvetissä me ollaan? Kuljettaja!
Kaikki huusivat kauhusta ja säntäsivät pakoon. Mutta kansan ärtymystä ei voinut päästä pakoon. Maa alkoi teristä ja tilinteon hetki oli koittanut. Johtaja rukoili armoa ja lupasi korjata maan tilanteen. Kansalle lupaus ei ollut riittävä. Viime hetkellä johtaja huudahti, että hän tekisi miehen työn, eroaisi ja lähtisi maan pakoon. Tämän kuultuaan hirviö haihtui savuna ilmaan. Mikäli korruptio nostaisi jatkossa päätään, kansanpuolustaja palaisi jälleen. Kuten tiedät, ketutushirviötä ei ole olemassa, eikä se tule pelastamaan ketään. Vanhat puolueet eivät muuta päämääriään. Jos haluat muutosta, sinun pitää äänestää muutosta. Käytä valtaasi.